izzivite sami sebe. Najte nekaj v življenju, ki vas vznemirja, v kaj se boste zaljubili, v kaj boste ljubili, kar boste izpopolnjevali, s čim boste zraven sebe izpopolnjevali. Išče svoje ljubezni, raziskujte se, sami sebe, raziskujte svet, različne kulture, različne jezike, širite svoje obzorja. Ko bo tudi mi izvedeli. Ja. Momentálne majú mladí ľudia veľmi veľa možností cestovať a študovať v zahraničí. Čím viac cestujú, získajú viacej skúseností, spoznávajú nové kultúry a tieto skúsenosti môžu využiť do budúcna v svojej praxi, v svojom živote. Každý si je strojcom svojho šťastia. Život ponúka veľa možností, preto ich treba využiť. Verte si. Mä oikein suosittelisin kaikille nuorille sitä, että matkustellaan. Et mitä enemmän matkustelee, niin sitä enemmän saa kokemusta ja sitten on se niin kun, kokemuksen rikkaus kasvaa. Ja mä uskon, että täälläkin se vaikuttaa heti niin kun siihen CV- tai ansioluetteloon, että työpaikat kyllä huomaa sen, että työnantaja se on iso meriitti. Siitä saa aina lisäpisteitä. Ja se, mikä on tärkeintä, on elää tänään, eli älä odota huomenna.